Terve kaikille ja rauhaa ja armoa kaikille velille ja sisarille. Mä haluan tänään ennen tämän tiistain rukoushetkeä niin sanoa muutaman sanan totuudesta ja ihan yksinkertaisesti siitä syystä, että Raamattu puhuu paljon totuudesta ja totuuden tärkeydestä ja merkityksestä meidän uskovien elämässä. Me käytiin viime sunnuntaina meidän Helsingin jumalanpalveluksessa läpi Efesolaiskirjettä, oltiin sen luvussa 6, jossa Paavali puhuu Jumalan koko taistelun varustuksesta. Ja Paavali kehottaa Jumalan pyhiä, siis meitä uskovia, pukemaan päälle koko Jumalan taistelun varustuksen. Ja mä haluan lukea nyt tästä alkusanoiksi tämän kohdan Efesolaiskirjeestä. Siis Efesolaiskirjan luku 6 ja sen jakeet 11 ja 14. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Nyt Jumalan koko taisteluvarustuksen tarkoitus on luonnollisesti viedä meidät turvallisesti ja voittajina perille asti, joka on sielujen pelastus. Ja mielenkiintoista on se, että Paavali mainitsee ensimmäisenä sotavarusteena juuri totuuden, siis totuuden vyön. Ja syy siihen on se, että ilman totuutta me emme yksinkertaisesti voi selvitä uskossamme perille asti. Siis voittaa sitä voittopalkintoa, josta Paavali puhuu. Ja syy tähän löytyy toisesta tessalonikalaiskirjeestä. Jos sulla on Raamattu siinä lähellä, niin avaa mun kanssa tessalonikalaiskirje. Ja niistä toinen. Ja sen luku 2, jakeet 9-12. Näissä jakeissa Paavali puhuu lopun ajoista, joita me siis eletään tällä hetkellä. Ja Paavali sanoo, tuon laittoman tuleminen, eli siis antikristuksen tuleminen, tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla, tunnusteon ja ihmein. Kaikin vääryyden viettelyksi niille, jotka joutuvat kadotukseen. Ja huomaa, mitä Paavali sanoo. Koska he eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidakseen pelastua. Ja nyt Paavali jatkaa. Siksi Jumala lähettää heille voimakkaan eksytyksen, niin että he uskovat valheeseen, jotta kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat mieltyneet vääryyteen. Ja veljet ja sisaret, me elämme tätä päivää, tällä hetkellä. Jos me elimme tätä päivää 2000 vuotta sitten, niin kuinka paljon enemmän totta tämä on tänään? Meidän tulee siis janota totuutta. Meidän tulee vaeltaa totuudessa. Ja tämän tähden Jeesuskin rukoili ylimmäispapeissa rukouksessa ennen kuin hän lähti täältä maailmasta pois, että minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että hekin olisivat pyhitettyjä totuudessa. Jos me ei vaelleta totuudessa, niin meidän sota-asu on vajaa. Se on sama asia, kun me lähettäisiin rintamalle ilman taisteluvyötä. Meidän seurakunnassa eräs veli sanoi viime sunnuntaina osuvasti, että totuus on meidän uskon selkäranka. Ja jokainen meistä ymmärtää, että jos meillä ei ole selkärankaa, me ollaan madon kaltaisia. Meistä ei ole hyötyä mihinkään. Ja mä en ole varmasti ainut meistä, joka huomaa, että totuus on juuri se asia, mitä tänä päivänä kyseenalaistetaan lähes joka paikassa. Mä uskon, että ei suinkaan ole sattumaa. Ei ole sattumaa, että myös uskovien keskuudessa kuulee enemmän sellaista puhetta, että me ei voida tietää, mikä on totuus. Mutta tämä on jumalatonta puhetta, sillä Jumala itse on totuus. Ja jos kerran Jumala on totuus, niin kuin Jeesus sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä, niin me voimme löytää myös totuuden yksin Jumalasta. Ja sen tähden Raamattu sanoo, että kaikki viisauden ja tiedon aarteet on kätketty yksin Kristukseen. Ja hänessä ja hänen tuntemisensa kautta me voimme löytää kaiken totuuden. Ja nyt syy siihen, minkä tähden mä haluan puhua totuudesta, ennen tätä rukoushetkeä on se, että kun Jeesus puhui rukoilemisesta, hän sanoi seuraavasti. Kuuntele tarkkaan. Oikeat rukoilijat palvovat Isää hengessä
ja totuudessa. Syy siihen, minkä tähden meidän tulee rukoilla totuudessa, on yksinkertaisesti se, että ilman totuutta Jumala ei kuule meidän rukouksia. Psalmissa 145, jakeessa 18 sanotaan selvästi näin. Herra on lähellä kaikkia, jotka häntä avuksi huutavat. Kaikkia, jotka totuudessa häntä avuksi huutavat. Ja toinen psalmi 66 sanoo vielä tähän jatkoa. Jos minä olisin vaalinut vääryyttä sydämessäni, ei Herra olisi minua kuullut. Meidän tulee siis aina vaeltaa valossa. Ja meillä tulee aina olla vyönä totuuden vyö, jotta näin, kun me lähestymme Jumalaa, kun me tulemme hengessä rukoilemaan, oli sitten yksin tai yhdessä, niin meidän rukoukset kantaa aina taivaaseen asti. Ja mä haluan vielä lopuksi lukea rohkaisun sanan meille ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä. Se luvusta 5, jakeesta 14, jossa sanotaan seuraavasti. Tämä on se rohkea luottamus, joka meillä on häneen. Jos me anomme jotakin hänen tahtonsa mukaan, hän kuulee meitä. Aamen.